Olen kuluvan vuoden aikana katsonut 133 elokuvaa. Elokuviksi olen laskenut myös lyhyt elokuvat, dokumentit ja kokonaiset TV-sarjojen tuotantokaudet. Tavoitteeni on tämän vuoden aikana katsoa 300 elokuvaa, joten pientä toivoa on vielä päästä tavoitteeseen. Tähän mennessä katsomistani elokuvista 56 elokuvaa on ollut ennen näkemättömiä, mikä on itselleni ihan hyvä suoritus, kun kerran lupasin, että edes kolmannes tänä vuonna katsomistani elokuvista olisi ennen näkemättömiä. Dokumentteja olen katsonut vain 3 kappaletta, mikä on suuri pudotus verrattuna viime vuoteen, jonka kokonaisluku oli 25 kappaletta. Lyhyt elokuvissa olen tänä vuonna tehnyt uuden ennätyksen ja niitä onkin tullut katsottua jo 9 kappaletta. Ennätyksiä rikkoo tämän ansiosta myös paljon aiemmin hyljeksimäni kotimainen elokuva, jota on tullut katsottua lyhärit mukaan lukien 16 elokuvan verran. Eniten on tullut katsottua siis toimintaelokuvia, noin 50 kappaletta, seuraavana tulee komedia ja toimintakomediat, ja kolmannella siellä kauhu- ja jännityselokuvat. Eniten katsomani näyttelijä on ollut Jackie Chan 7 elokuvallaan, mikä on ollut ilo huomata, sillä aina rakastamani martial arts-genren elokuvat notkuvat vieläkin tilastojen kärjessä, vaikka muutakin ihmeteltävää varmaan riittäisi. Toisella sijalla on myös niin ikään martial arts-näyttelijä, joka on hieman yllättäen B-karatesta tuttu kasvo Gary Daniels 6 elokuvallaan. Kolmantena on Netflixin vakiokasvo Adam Sandler, joka vaihtelevalla elokuvien tasollaan on ollut sopusoinnussa samassa taloudessa asuvan emännän elokuvamaun kanssa. Aikaisempiin vuosiin verrattuna listojen vakionaamat, kuten Jean-Claude Van Damme, Scott Adkins, Arnold Schwarzenegger ja Sylvester Stallone, ovat siis selvästi jääneet jälkeen itselleni asettamien vaatimusten ansiosta. Tämän vuoden parhaimmistoa ennennäkemättömistä elokuvista ovat olleet Eli Rothin ohjaama humoristinen gorehurmos 2001 Maniacs, Shane Blackin ohjaama tappava aseparodia The Nice Guys, James Nunnin ohjaama pienen budjetin pikatoiminta Eliminators ja Jackie Chanin ohjaama hullunkurinen seikkailutoiminta Armor of God. Pohjamudissa pyörii puolestaan luokkakokouselokuvan väkisin väännetty jatko-osa, Ridley Scottin Alien Comeback Covenant ja Dennis Duganin ohjaama ysärihassuttelu Tommy Boy. Kiitos kaikille katsojille ja joulukuussa palataan jälkimmäiselle puoliskolle.